Ei! Saan tarkkaan, että siitä wavekohdasta tulee olla tosi paljon valittamista. Siitä. Uskot. Sehän ei mua haittaa hirveästi. Jes, mä vedin sen. Ah. Mitä? Mä vedin tekillä Vortex. Paho olet. GG. Nois. Ui vittu. Ui juma! Aha, se haluu kaa. Yes. 4400 yritystä. Aika paljon, mutta tää on aika attempt grind level myös, joten... Jee! Vitun kiva.